Morjens kaikille, Matti tässä. Ja heti alkuun kiitos sinulle, että avasit tämän tallenteen ja että annat arvokasta aikaasi tähän tärkeään asiaan. Mitä jos voisimme muuttaa muovijätteen ympäristöuhasta hyödyksi? Tässä tallenteessa tartumme mahdollisuuden muuttaa ongelmallinen muovijäte arvokkaaksi resurssiksi bioöljyksi. Käydään kuitenkin ihan aluksi läpi tämä vastuuvapauslauseke. Eli olemme riippumattomia kumppaneita, emme taloudellisia neuvonantajia. Teemme tätä työtä rivijäsenenä ja vapaaehtoisesti ilman erillistä korvausta yhtiöltä. Kaikki sisältö on tarkoitettu vain tiedoksi, vaikka pyrimme tarkkuuteen, virheitä saattaa tapahtua. Annetut tiedot ovat yleisiä, eivätkä henkilökohtaisia neuvoja. Emme ole vastuussa mistään mahdollisista taloudellisista tappiosta. Rahojen ja varojen siirrot ovat täysin omalla vastuullasi. Corsairin tarjoama palvelu on muovijätteen poistopalvelua, ei siis ole rahoitustuote eikä vaadi vastaavaa lupaa. CSR Plastic Creditit ovat todistuksena Amplivon ja Corsair Groupin yhteisestä missiosta poistaa muovijätteitä ympäristöstämme, ja jatkamalla tämän tallennetun esityksen katselua hyväksyt nämä ehdot. Mutta huomaa, että tämä on huhtikuussa 2025 tehty tallennus. Jos katsot tätä kuukausia tai jopa vuosia myöhemmin, voi olla, että jotkut asiat ovat saattaneet muuttua tuon aikana. On sinun etusi ja myös vastuullasi ottaa selville ajantasaisimmat tiedot. Muovijätteen määrä kasvaa jatkuvasti, mutta samalla kehittyvät myös ratkaisut sen hyödyntämiseksi. Siis ongelma on muovijäte. Ratkaisu löytyy Corsair Group Internationalilta. Mukana on tämä vallankumouksellinen CSR Plastic Credit ja mahdollisuus löytyy Amplivo Businessstä, liiketoiminnasta. Muovisaaste on tuhoisaa, mutta onneksi meillä on ratkaisu. Olet epäilemättä nähnyt näitä kauheita kuvia valtamerten eläimistä. Heillä raukoilla ei ole paikkaa minne paeta sinne kaadettavasta muovijätteestä. Ja kaatopaikat ovat täynnä muovijätettä. Biohajoessaan se löytää tiensä ravintoketjuun ja myrkyttää meidätkin sitä kautta. Ja tämä oli ennen joki, jossa oli vettä. Nyt se on vain vanha joen uoma, joka on täynnä enimmäkseen muovijätettä. Ja monet maailman kaunit rannat ovat pilalla. Ihmiset ovat jättäneet muovipullot ja roskat jälkeensä. Lisäksi aallot kuljettavat muovijätettä rannoille, sanoisinko oksentelulailla pois kidastaan. Ja muovisaaste tunkeutuu maailman eläinten luonnolliseen elinympäristöön. Meillä on käsissämme ympäristökatastrofi. Biohajoamiseen tarvittava arvioitu aika. Se on 50 vuotta styroksikupilla, ja jos se on liian pitkä aika. Mutta alumiinipurkille se on jo 200 vuotta ja jopa 450 vuotta vaipalle. Kuvittele, kuinka monta miljoonia vaippoja heitetään ulos joka päivä. Ja se on myös 450 vuotta muovipulloille, ja maailmassa myydään päivittäin 1 000 000 muovipulloa joka minuutti. 1 000 000 muovipulloa joka minuutti. Muoviselle hammasharjalle hajoamisaika on jo 500 vuotta. No nyt saatat ehkä ajatella, että muoviset hammasharjat ovat vain pieniä asioita, mutta kaikkialla maailmassa myydään vuosittain 3,5 miljardia muovista hammasharjaa. Jotain on tehtävä. Ja ratkaisu löytyy täältä, eli Corsair Group International, muovijätteen muuttaminen edistykselliseksi bioöljyksi. Corsair tarjoaa kipeästi kaivattuja ratkaisuja maailmanlaajuisiin ympäristöongelmiin, kuten muovijätteeseen, ilman saasteisiin ja vesien saastumiseen. Kestäviä ratkaisuja maapallon saastumiseen. Ja Corsair rakentaa tiloja ympäri maailmaa. Tässä kuva entisestä paperitehtaasta Jämsän Kaipolassa, joka sai hiljattain uuden elämän, kun Corsair alkoi sijoittamaan samoihin tiloihin muovijätteen bioöljyksi muuttamiseen tarvittavia reaktoreita, joita on tulossa jo tämän vuoden aikana 10, ja tilaa on peräti 50 reaktorille. Ja Corsair pätevöityy ISCC Plus-sertifiointiin. Tämä arvostettu sertifikaatti varmistaa ja todentaa, että yritys täyttää maailmanlaajuisesti tunnustetut ympäristö- ja sosiaalisen kestävyyden vaatimukset.
Öljyyhtiöt haluavat ja niiden on lain mukaan ostettava kehittynyttä bioöljyä ja sen pitää olla ISCC-sertifioitu tuote. Muoviyhtiöiden on lain mukaan käytettävä 30% kierrätysmuovia uuden muovin valmistuksessa. Tälle edistyneelle bioöljylle on siis valtava kysyntä. Ja tällainen todistus vahvistaa 1 000 kilon muovijätteen poistamisen ympäristöstä. Tämän todistuksen haltija on nyt muovineutraali. Eli CSR Plastic Credit. Joka kerta kun Corsair kierrättää muovijätteen kehittyneeksi bioöljyksi, CSR Plastic Credit jaetaan lohkoketjussa digitaalisena kuittina. Corsairin ansiosta yksityishenkilöt ja yritykset voivat nyt kompensoida muovisaasteen jalanjälkensä ja siirtyä muovineutraaliksi käyttämällä CSR Plastic Credittiä. Ja yhä useammat yritykset ottavat yhteiskuntavastuunsa vakavasti ja muuttavat sertifioidusti muovineutraaleiksi. Nämä ovat joitakin yrityksiä, jotka jo tekevät yhteistyötä Corsairin kanssa. Ja CSR Plastic Credit pakkauksissa. Corsairilla on erinomaiset mahdollisuudet hyödyntää pakkauksia ja muovin neutraalisuutta koskevaa uutta kansainvälistä lainsäädäntöä. Tässä on esimerkki tuotteista, joiden pakkauksissa on jo CSR Plastic Neutral logo. Tulet näkemään sen yhä enemmän tulevina kuukausina ja tulevina vuosina. Ja meillähän tämä on aivan upea asia. Sehän on kuin ilmaista Corsairin mainontaa. Miten tämä voisi olla kiinnostavaa sinustakin? No, ostamalla Amplivolta Plastic Neutral Package-paketin annat Corsairille tilauksen poistaa muovijätteet ympäristöstä ja muuntaa ne kehittyneeksi bioöljyksi. Saat siitä CSR Plastic Kredittejä digitaalisena todisteena. Ja tämä kaikki tarkoittaa, että tässä on loistava liiketoimintamahdollisuus. Auta yksityishenkilöitä ja yrityksiä siirtymään plastikneutraaliin ja ansaitse palkkiota heidän ostamistaan paketeista. Kutsu muitakin tulemaan aktiivisiksi Amplivo-kumppaneiksi ja ansaitse palkkiota vielä heidänkin asiakkaiden ostamista paketeista. Amplivo Business License maksaa vain 10 euroa vuodessa. Siis toistan, Amplivo-partneriksi tuleminen maksaa vain 10 euroa vuodessa. Ja Amplivo-liiketoimintamahdollisuus on siis tässä esiteltynä unitason bonusta. Sä ansaitset 5 tasoa syvältä. Tasolta 1, 12% ja tasot 2-3, 8%. Tasot 4-5, 5%. Sitten on tällainen matching bonus, vastaava bonus. Ansaitset 10 tasoa syvälle influenssereidesi Unilevel-bonuksista. Tasot 1-4, 5%. Tasot 5-7, 3%. Tasot 8-10, 2%. Sitten on vielä Infinity Star Bonus. Tässä sä ansaitset vielä tiimisi liikevaihdosta 2-6% asemastasi riippuen. Jos tiedät jo vähän verkostomarkkinoinnista, niin katsot näitä lukuja ja ajattelet, että sehän on erittäin antelias. Ja jos taas olet ihan uusi verkostomarkkinoinnissa, saatat ihmetellä, miksi prosenttiosuudet laskevat mitä alemmas menet. Jos nyt esittelet aluksi vaikka vain 2 tai 3 Amplivo-kumppania ja he tekevät samoin, ja taas hekin tekevät samoin, niin ansaitset pian enemmän 4. ja 5. tason kumppaneilta kuin omalta ensimmäiseltä tasoltasi, vaikka siinä on prosenttiosuus korkeampi. Se on normaalia verkostomarkkinoinnissa. Ja lopuksi Corsairin ja Amplilon tehtävänä on vapauttaa planeetta muovisaasteen rutosta. Ja Corsair muuttaa muovijätteen kehittyneeksi bioöljyksi, ja Amplivo-kumppanit auttavat ihmisiä ostamaan heille parhaan muovijätteen poistopaketin. Ja voit ansaita runsaita palkintoja auttamalla ihmisiä muuttumaan muovineutraaliksi. Liity kanssamme missioomme pelastaa maailma tuleville sukupolville. Eli aloita Amplivo-liiketoimintasi tänään. Yhdessä voimme saada aikaan muutoksen. Kiitoksia ajastasi ja hyvää päivänjatkoa.